Tämän puheen aihe on, mikä on ainoa tärkeä asia lopun aikoina. Tervehdys vaan kaikki rakkaat veljet ja siskot. Pyydetään Herra Jeesusta ilmestymään jälleen meidän sydämiin. Pyydetään, että Jumalan armo tulee vahvistamaan meitä jokaista jälleen. Pyydetään, että jokaisen meidän henki saa vahvistua voimallisesti. Kiitos Herra Jeesus, annetaan kaikki kiitos ja kunnia sinulle ja otetaan vastaan kuin pieni lapsi sinun hyvä uutisesi meille uskoville tänne. Amen. Mä oon sydämellä jakaa siitä, mikä meille uskoville on todellakin tärkeintä nyt lopun aikoina. Ja se on niin tärkeää, että suurin piirtein kaikki muu menettää merkityksensä. Se on toki aina uskoville on yksi ainoa on tärkeä asia. Ja se voidaan ilmaista vaikka näin, että meidän sydän on täynnä Jumalan uskoa. Koska meidän sydämessä voi olla niin kuin uskoa, mutta sitten siellä voi olla myös kaikenlaisia muitakin vaikuttimia, jotka sitten häiritsee ja vaikuttaa meidän asenteisiin, tunteisiin ja tekoihin. Ja se ei ole Jumalan tahto, että meillä on sellainen usko ainoastaan, vaan Jumala haluaa, että me sydän tulee ihan täyteen uskoa, täyteen Jumalaa ja täyteen armoa. Ja tätä tarvitaan. Herra sanoi, että kun ihmisen poika tulee takaisin maan päälle, niin löytäneekö hän uskoa? Ja mä uskon, että tämä internet-aikakausi on yksi aika suuri syy, miksi ehkäpä uskovien sellainen täysisydäminen usko ikään kuin rapistuu. Ja sen tähden tämä on todella ajankohtainen asia. Tässä on aivan tuttuja asioita, mutta nyt kysymys on siitä, että Jumalan sana menee ihan täysin meidän sydämeen ja saa täyttää meidät kokonaan. Halleluja. Silloin Jeesus asuu sydämissämme todella. Silloin hän vaikuttaa meissä semmoisen jatkuvan rauhan, pelottomuuden. Rakkauden, kaiken. Sitähän Paavali paljon rukoili juuri uskoville, että me tultaisiin ihan täyteen Kristuksen tuntemista ja Kristuksen rakkautta. Ja todella tätä me tarvitaan edelleenkin. Ei niinkään tietoa ja arvioita tulevista tapahtumista. Jos Kristus elää meidän sydämessä, meillä on se Jumalan sapatin lepo, silloin me ollaan nöyriä ja lempeitä. Ja meillä on luottavainen ja kiitollinen sydän. Ja tätä me kaipaamme kyllä. Kiitos Jeesus. Jeesushan sanoi efesolaisille ilmestyskirjassa, että se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensirakkautesi. Tästä ei kovin paljon tästä ensirakkaudesta suoranaisesti muualla puhuta, mutta saadaan ymmärtää, että siis meidän rakkautemme Jumalaanhan perustuu siihen, että hän rakasti ensin. Mutta jotta me edelleen olisimme siinä ensirakkaudessa, niin meidän sydämemme tulee nyt luottaa siihen, että isä rakastaa meitä edelleen aivan täydellisesti, riippumatta siitä, miten hyvin olemme onnistuneet, tai miten hyvin me voimme, tai miten vaikea meillä on, tai miten surkeaksi itsemme koemme. Niin Jumalan hyvä tahto, rakkaus ei ole yhtään vähentynyt. Ja meillä on mahdollisuus täyttää sydämemme tällä ilmestyksellä tänään.
Kiitos, Herra. Joku voi kokea suunnilleen niin, että kyllähän Kristus on jalo ja suuremmoinen, mutta kun minä olen niin huono ja arvoton. Toivoton olo. Mutta se Jumalan ja Jeesuksen ihmeellinen jalous, se ei tule ilmi missään muualla kuin siinä, että hän rakasti meitä jo silloin, kun olimme niin kuin syntisiä. Eli siinä, että hän rakastaa sinua juuri. Että hän kunnioittaa ja rakastaa sinua. Ellei näin olisi, ei hän olisi ostanut sinua verellään itselleen. Eli Jumala on suuremmoinen juuri sinua kohtaan. Ja tämän tietoisuuden se saa vallottaa meidän sydämemme jälleen ja aina. Nyt jotkut sanovat, että ei saisi julistaa liikaa Jumalan rakkaudesta, ettei vaan kuulijat rohkaistuisi elämään synnissä. Ja niinhän siinä käykin, jos tämä sanoma kuullaan teologiana, eli pääntietona, toisin sanoen lihassa. Silloin se ei hyödytä. Mutta jos Jumalan ilosanoma rakkaudesta kuullaan sydämessä, hengessä, niin että sydän vaikuttuu siitä, sydän tulee liikutetuksi siitä, koska se on totta. Silloin se vaikuttaakin parannusta ja pyhitystä. Ja nyt pyhitystä on se, että emme tee syntiä, mutta jos haluamme olla täydelliset pyhityksessä, niin Jumalan sana sanoo, että silloin meidän tulee niin kuin kasvaa rakkaudessa toisiamme kohtaan. Ja totta kai Jumalaa kohtaan. Halleluja. Jos sydämemme ei koe Jumalan rakkautta, me emme pysty rakastamaan Jumalaa. Tuosta ensirakkaudesta jotain valaisua saamme tuolta hebrealaiskirjeestä 3:14. Siellä sanotaan, sillä me olemme tulleet osallisiksi Kristuksesta, kunhan vain pysymme luottamuksessa, joka meillä alussa oli, vahvoina loppuun asti. Tämä on ylipäänsä, hebrealaiskirje on hyvin lohduttava ja rohkaiseva kaikille, jotka kokee jotenkin epäonnistuneensa. Jumalan sana sanoo siellä, että tule armoistuimen eteen rohkeasti, juuri tänä päivänä. Jotenka moni, joka kokee just epäonnistumista ja semmoista syytöstä, niin kyllä se on paholainen, mikä syyttää. Jumalan kutsuu tulemaan hänen eteensä, siihen armoistuimen eteen. Luottamuksessa, joka meillä alussa oli, kun tulimme uskoon, niin meissä oli paljon edelleen syntiä mahdollisesti ja huonoja asenteita, ylpeyttä, vaikka toisille jakaa, jota emme ehkä tiedostaneet vielä silloin, paljon parannettavaa. Ja silti me koimme vanhurskauden. Me koimme, että Jumala on meidät hyväksynyt täysin. Ja siinä on se luottamus. Vaikka me olimme aivan surkeita, me olimme täynnä pelastuksen riemua. Ja hebrealaiskirje kehottaa meitä pysymään siinä luottamuksessa. Ja nyt vaikka vuosien varrella olemme ehkä jotenkin pettyneet itseemme tai Jumalaankin. Ehkä odotimme jotain muuta, jotain suurempaa ja enemmän siunauksia ja kaikkea menestystä. Mutta ihminen ei ymmärrä, että Jumalalla on ihan eri tavoitteet kuin ihmisellä. Jumalalla ei ole maailmalliset tavoitteet, vaan Isä rakkaudessaan kasvattaa meissä monien ahdistusten ja koettelemusten kautta ennen kaikkea nöyryyttä ja rakkautta. Hinnalla millä hyvänsä. Koska näistä on pula silloin, kun Jeesus tulee. Mutta me toivomme, että meillä ei ole pula näistä, vaan me saamme todella sydämen pohjiin asti Jumalan elämää, joka virvoittaa meidät, tekee kiitollisiksi meidät, nöyriksi, rakastaviksi. Ja se Jumalan pelkokin on
niin kuin tasapainoisena meidän sydämissä. Halleluja. Ja nyt tänä päivänä näyttää siltä, että monet kristityt eivät keskity nyt näihin tärkeimpiin asioihin, vaan ryntäävät toissijaisiin asioihin. Ja siellä Herrahan sanoo, että koska laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Meidän tulee rakentaa henkeämme, vastaanottaa Jumalan armoa. Sillä Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ja nöyrät saavat levon sielulleen. Siellä 15 jae. Jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne niin kuin silloin, kun nousitte kapinaan. Eli Jumala asettaa taas uuden päivän, tämän päivän. Ja nyt vaikeissa elämäntilanteissa niin paholainen pyrkii valehtelemaan meille, että nyt Jumala ei rakasta enää. Ja sydän voi paatua. Sydän helposti kokee juuri näin. Ja paatuminen ei nyt tarkoita pelkästään, että kovettaa sydäntä toisia kohtaan, myöskin itseä kohtaan voi paatua niin, ettei pysty ottamaan Jumalan lahja vanhurskautta joka päivä vastaan. Koska ainoastaan se armo vahvistaa ja parantaa meidät. Kiitos Herra Jeesus. Ja vuosien varrella meidän sydämellä on semmoinen taipumus, että se tahtoo vähän niin kuin alkaa hyljeksimään sitä pienen lapsen kaltaista kykyä vastaanottaa isän rakkautta ja pienen lapsen kaltaista uskoa ja luottamusta Jumalan sanaa. Ja näin se hyvä sanoma, joka on myös meille uskoville joka päivä, niin se ei niin hyvin sulaudu enää sisimpään. Ja mä rukoilen ja mä toivon, että tänään aukeaa, että tuo Jumalan hyvyys alkaa sulautua jälleen meidän sydämiin. Kiitos Herra Jeesus. Sillä nämä kaikenlaiset pettymykset, loukkaukset, hylkäämiset ja koettelemukset voi paaduttaa. Ja sana sanoo, älä paaduta, vaan avaa sydämesi uudestaan ja uudestaan Jumalan hyvyydelle. Anna Jumalan hyvyyden valloittaa sydämesi kokonaan. Ja tämä on painavaa sanomaa tämä. Ja siellä 4. luku, 2. jae hebrealaiskirjassa siellä sanotaan, sillä hyvä sanoma on julistettu meille niin kuin heillekin, mutta heidän kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt, koska se ei uskossa sulautunut niihin, jotka sen kuulivat. Eli israelilaisilla ei ollut sitä armovoimaa, jonka me olemme saaneet. Kiitos Jumala, meillä on tuo armovoima, joka sulauttaa Jumalan sanan, elävän ja voimallisen sanan meidän sydämeemme. Halleluja. Ja se muuttaa meidät. Me tiedämme, että Jeesuksen tuskallinen uhri, se demonstroi, se valaisee Jumalan suunnattoman rakkauden meitä kohtaan. Mutta jälleen. Pelkkänä teologiana se ei hyödytä meitä, se ei sulaudu. Vaan hyvän sanoman tulee sulautua jälleen sydämeen asti. Et sydän tuntee, joka päivä jollain tavalla koskettuu siitä, jollain tavalla liikuttuu, lohduttautuu, vahvistuu, saa uutta voimaa. Sillä sydän on se meidän olemuksemme keskus. Ja näin se ensi rakkautemme virkoaa ja kestää, kun sulautamme joka päivä Jumalan hyvyyden todellisuutta sydämeen. Sitä ei ole otettu pois meiltä, se on vallitseva todellisuus koko ajan. Riippuu siitä, ottaako meidän sydän, etsiikö meidän sydän ja vastaanottaako meidän sydän sitä. Kiitos Herra.
Ja nyt uskollisuus ja hyvä omatunto, niin ne ovat tärkeitä, äärettömän tärkeitä. Mutta vanhurskaus perustuu silti sydämen uskoon. Siihen, että sydämemme on täynnä uskoa Jumalan lupaukseen, vanhurskauden lahjasta, Jeesuksen uhrin kautta. Ja näin, kun sydämemme täyttyy uskolla, se vaikuttaa myös Jumalan tahdon toteuttamiseen. Ja se vaikuttaa viisauden, tehdä oikeita valintoja. Mutta täynnä uskoa, kuulostaako liian kovalta, se ei ole ponnistelun tulos, vaan se on antautumisen tulos. Se on semmoinen pienen lapsen kaltaisuuden asia. Jos usko on vain teologia, sydän ei ole valloitettu vielä. Ja siellä roomalais 10:10, siellähän sanotaan, että sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi. Siellä ei sanota, että teologialla, pääntiedolla, vaan sydämen usko. Sydän on ihmisen komentokeskus. Sieltä kaikki lähtee. Siis aivot komentaa fysiikkaa lähinnä, mutta sydän, sieltä lähtee tunteet, asenteet, sanat ja teot sydämestä. Ja nyt kun usko on vallannut koko sydämen, niin koko komentokeskus on valloitettu Kristukselle. Koko meidän ytimemme on Kristukselle. Ja siinä on tämä myös pyhityksen voima ja autuuden salaisuus. Kristus meissä, kirkkauden toivo. Halleluja. Ja miten me saamme varmasti sen sydämen uskon, niin että ensirakkaus syttyy jälleen Jeesukseen. Roomalais 10:17. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Jumalan sanan kautta. Eli usko tulee edelleen kuulemisesta. Se on niin yksinkertaista. Meidän ei tarvitse olla mitään ihmeolentoja saavuttaaksemme, vaan me kuulemme. Ja saamme sen uskon Jumalan pyhän hengen voimalla. Eli se on yksinkertaista ja helppoa. Se usko vahvistuu aina, kun kuulemme Kristuksen sanaa. Ja siksi me kertaamme halukkaasti Jumalan sanaa, koska se on hyvää. Se vahvistaa meidän uskoamme. Se on elävä. Se on elävä sana oikeasti ja se on voimallinen. Mutta meidän tulee nyt lukea sydän auki, halukkaana, antautuen, nauttien hyvää sanaa, niin että se koskettaa aina sydämeen. Niin kuin pieni lapsi. Mä olen joskus lukenut Raamattua silleen vähän niin kuin, että täytyy lukea ja vähän silleen kiirehtien ja sitten huomaa, että tuttuja sanoja, ja sitten vähän jää niin kuin köyhäksi ehkä se lukukokemus. Mutta mä olen viime aikoina yhä enemmän alkanut lukea vähän niin kuin pieni lapsi. Niin kuin pienelle lapselle, kun kerrotaan satua. Ja vaikka hän on kuullut sen monet kerrat, niin hän on yhtä jännittynyt aina uudestaan, alusta loppuun asti. Hän kuuntelee ihan tarkkaan joka sanan siellä ja ne vaiheet ja eläytyy siihen uudestaan ja uudestaan mielenkiinnolla. Vaikka hän tietää jo sen, mitä lopussa tapahtuu. Ja samalla tavalla mä haluan lukea silleen, että ihan sana kerralla ihan rauhassa. Armoa ja rauhaa teille. Vau, olipa hyvä sana heti. Aikaisemmin mä skippasin niitä paikkoja, mitkä kirjeiden alussa, mutta nekin voi lukea. Ja jotkut nyt sanovat, että vanha testamentti ja uusi testamentti olisivat niin kuin yhtä tärkeät, mutta mä itse kaipaan kerrata erityisesti uutta testamenttia. Mun sydän janoaa kuulla uudestaan ja uudestaan lukea niitä ihmeellisiä lauseita, mitä siellä onkaan. Paavalin kirjeissä ja muissakin ihmeellisiä lauseita. Me saamme lukea niitä kuin pieni lapsi, uskoen, että ne sulautuu meidän sydämiin. Ja mitä tapahtuu? Se toteutuu.
se toteutuu niin kuin jatkossa. Vaikkei sillä hetkellä niin ihmeelliseltä tunnu, niin ystävät rakkaat, se on edelleen elävä ja voimallinen ja se auttaa meitä. Se auttaa tosi paljon. Jeesus sanoi, joka ei ota valtakuntaa vasta niin kuin pieni lapsi, se ei voi päästä sinne sisälle. Halleluja. Eli ei Raamattu ole pakkolukoja, eikä kannatakaan sillä lailla pakosta, vaan halukkaasti. Semmoisessa toiveikkaassa odotuksessa, ihan varmana, luottavaisena, että se antaa jälleen tuoretta hyvää vaikutusta, kun me etsimme siitä juuri tätä keskeisintä. Kristuksen tuntemista, Jumalan ihmeellistä tuntemista, Jumalan rakkauden tuntemista. Halleluja. Ja Paavali sanoi siellä Roomalais 1.16, sillä minä en häpeä ilosanomaa Kristuksesta, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi. Ja nyt minun ja meidän tulee kuulla, vaikka olemmekin uskossa olleet, evankeliumi joka päivä jollain tavalla. Onhan sana meidän sydämessämme ja meidän suussamme. Mutta se vaan toimii näin. Et jos me suullamme sitä sanomme, puhumme itsellemme, se meidän unohtavainen sydämemme kuulee jälleen. Halleluja. Muuten sydän eksyy takaisin orpouteen ja turhuuksiin, monenlaisiin turhiin asioihin. Kiitos Herra Jeesus. Ja luemme tätä valtavaan lohdutukseen ja rohkaisun sanaa edelleen, hebrealais 4.15. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Ja 16. Käykäämme sen tähden uskalluksella armonistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Me käymme siis Jumalan eteen siksi, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armoa. Ja ellemme viivy Jumalan edessä, me missaamme sen laupeuden ja armon juomista. Mutta mä ainakin tarvin paljon sitä laupeutta ja armoa joka päivä. Ei Jumala ota pois meiltä laupeutta ja armoa, mutta meidän sydämellä on taipumus kadottaa sitä. Meille jää teologinen tieto, kyllä. Saatamme muistaa Raamattua paremmin kuin vuosi sitten. Mutta voi olla, että ehkä sydämessä on tapahtunut sellaista hajaantumista. Nykyajan kaikenlaisiin niin kuin mielenkiinnon ja huolien asioihin. Näin meillä on tarve usein olla rakastavan isän edessä rukouksissa palvojen ja kaivaten ja juoden, niin että me saamme armoa armon päälle. Ja todella, tämä tavallinen sanoma. Itse asiassa, kun mä katson YouTubesta, jos mä katson jotain videoita, niin mä tahdon saada rohkaisua juuri näihin asioihin. Viettämään aikaa Jumalan edessä. Se on mitä kaipaa. Ja nyt, koska tämä sanoma on nyt niin ajankohtainen nykyään, kun siis internetissä on kaikenlaisia juttuja, on opintuulia, ja ne voi hiipiä ihmisten sydämiin sillä tavalla vähän vahingollisesti, salakavalasti. Ne voi hajottaa ja häiritä keskeistä. Kristukseen juurtumista ihan oikeasti. Monenlaiset spekuloinnit aiheuttavat täysin turhaa pelkoa ja epäuskoa rukoukseen, Jumalan mahdollisuuksiin. Esimerkiksi uskovien tehtävä ei ole yrittää vastustaa uutta maailmanjärjestystä, sillä Raamattu sanoo, että Jumala lähettää väkevän eksytyksen. Mutta meidän tehtävämme on vahvistua Kristuksessa. Meidän tehtävä on voittaa sieluja rukouksin
ja ilosanomaa kertoi. Me tiedämme, että paholainen on tuhansien juonten mestari, ja sitä se kyllä on. Paholainen yrittää hajottaa meidän sydämemme ovelasti. Siksi on viisasta varjella sydän nykyajan monenlaisilta eksyttäviltä opeilta ja rakentaa itseään näillä perinteisillä rukouksella ja sanalla. Tätä täytyy kehottaa, koska vain ja ainoastaan näiden kautta meidän olo paranee, olotilamme paranee. Näin siis ei kannata uskoa, mitä ihmiset netissä niin varmaksi väittävät. Meidän tulee uskoa Raamatun sanaan ja Pyhän Hengen ohjaukseen sydämessämme. Todella, Raamatun sanaan. Ja Pyhä Henki, hän ohjaa meitä mihin? Syvemmälle nöyryyteen ja Kristuksen rakkauteen. Ja niin kuin olen sanonut, mä uskon, että moni niin kuin rientää ohi näiden asioiden, Kristuksen tuntemisen, tietopainotteisiin asioihin. Ja varmasti siellä netissä ja somessa vaikuttaa eksyttäväiset henget. Jos ei ne nyt ole suoraan harhaoppia, joka kieltää Jeesuksen ja näin poispäin, niin eksyttävät vähän loitommaksi siitä keskeisestä, juurtumisesta Kristukseen. Ilmankos Paavali rukoili kaikkien uskovien puolesta koko ajan, että he juurtuisivat Kristukseen. Politiikka kuuluu niille, jotka ovat kutsuttu siihen työhön, mutta se ei kuulu uskoville niinkään. Uskoville kuuluu rukous. Ihan varmasti. Se on kaikkein voimallisinta vaikuttamista. Joten meidän kannattaa täyttää sydäntämme armolla. Se on Jumalan elämää meissä. Se on Jumalan vaikutusta meissä. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Psalmissa 84 sanotaan, minun sydämeni ja ruumiini pyrkii riemuiten elävää Jumalaa kohti. Siis, lahja vanhurskaus sydämessä. Se on myös kaiken pyhityksen perusta. Ja tämä Jeesuksen rakkauden ja armon sulauttaminen koko ajan sydämeen asti saa meidät rakastamaan Jeesusta, koska hän vaikuttaa suuren rauhan meissä. Hän vaikuttaa sydämen ilon meissä. Halleluja. Ja se saa meidät myös pitämään hänen käskynsä. Toisin sanoen kasvamaan niissä käskyissä. Se tarkoittaa laadullisesti lähinnä. Eli niin, että me teemme kaikki yhä suloisemmassa rakkaudessa kuin ennen. Näin, siksi me vastaanotamme tuoretta päivitystä Jumalan mahtavasta hyvyydestä jatkuvasti. Niin, että se Jumalan rakkaus saa koskettaa meidän sydämiä, saa liikuttaa. Siksi me viivymme rukouksessa. Siksi me viivymme kauan aikaa palvonnassa ja kiitoksessa. Ja näin pysyttäen itsemme Jumalan rakkaudessa ja läsnäolossa. Halleluja. Mä toistan hiukan, koska tämä on niin tärkeää, ystävät, vaikka ei aina tuntuisikaan juuri miltään siinä odottaessa, niin me viivymme kuitenkin odotuksessa nimenomaan. Se tarkoittaa luottamuksessa, luottavaisessa odotuksessa, kuin pienet lapset, että Jumalan elämää sulautuu kyllä meidän sisimpäämme. Kun me etsimme hänen kasvoja,
niin me ihan varmasti löydämme myös hänen kasvoja, vaikka ei sillä hetkellä tunnu heti miltään. Halleluja. Näin me kulutamme aikaa tähän. Mä ainakin olen niin heikko, että mä tarvitsen joka päivä olla Jumalan edessä aika kauankin, sekä tutkia näitä Uuden liiton kirjoituksia. Ei siis sen takia, että oppisin uutta niistä. Raamatun oppi on meille tuttu jo kyllä, vaan että se Jumalan sana sulautuu taas lisää ja lisää, ja aina tuoreena sydämeen. Meillä ei riitä eilinen manna, meidän tulee saada joka päivä tuoretta mannaa. Ja se on hyvää. Kuka on niin vahva, ettei tarvii päivittäin tuoretta Jumalan elämää? Kiitos Jeesus. Sitten mä mainitsen ylistämisestä, kiittämisestä. Juuri samoista syistä. Myös heikkona hetkinämme, kun emme koe olevamme Jumalan rakkaita lapsia, jos emme koe näin isän rakastavan, jos on koetuksissa, ikävissä tilanteissa, väsymyksissä tai mitä vaan, kurjuutta, ja alkaa tulla painostava olo oikein, niin silloin on viisasta alkaa kiittämään ääneen oikein. Ja meidän tulee ymmärtää, että kiittämättömyys on itse asiassa napinaa. Koska me ollaan pelastetut helvetistä taivaaseen, niin siitä niin suuresta pelastuksesta on syytä kiittää joka tilassa ja aina. Se on ihan selvä asia. Se on enemmän kuin kaikki muu, ja me pelastumme taivaaseen. Halleluja. Ja siellä Raamatussa on mahtavia tilanteita, joissa ihmiset heikkona hetkenä alkaa kiittämään ja voitto tulee. Yllättäviä voittoja tulee. Näin kun, jos sulla on kurja ja tyhjä olo sydämessä, niin ylistä ja kiitä ääneen Jumalaa. Ja näin kun meidän sydämemme sitten kuulee, että nyt se suu lähti kiittelemään, vaikka sydän ei haluaisi kiittää, niin se elpyy uskomaan, että me olemme ilmeisesti saaneet jotakin. Tämä on tämmöinen yksinkertainen selitys, mutta usko, että tässä on ihan totta. Ja se kiitos perustuu totuuteen. Vaikka olotila olisi surkea, se kiitos on todellista. Kun me kiitämme, silloin me vastaanotamme uudestaan sen lahjan, joka tekee meidät iloisiksi. Halleluja. Kiitos Herra sinulle, ylistys Herra sinulle, kiitos Herra Jeesus, kiitos sun sanastasi, halleluja. Hengellinen onnistuminen ei ole siinä, miten paljon olemme saaneet aikaan, vaan siinä, kuinka kiitollisia olemme Jumalalle siitä, että olemme saaneet anteeksi kaikki. Kuinka kiitollisia olemme siitä, että olemme rakastettuja. Koska tämä tekee vallankumouksen meidän sydämissä. Onnistumisemme alkaa siitä, kun me ihastumme Jumalaan. Jumalan hellään rakkauteen, hyvyyteen meitä kohtaan kaikesta huolimatta. Vaikkemme ole onnistuneet. Näin meidän sielumme saa tyydytyksen, rauha ja opimme sen Jeesuksen nöyryyden ja lempeyden. Ja se Jumalan mahtava tahto toteutuu meissä, se paras lahja. Tulemme täydellisiksi. Ja se täydellisyys ei siis tarkoita sitä, että tekee paljon ja tekee hyvin, vaan sitä, että on rakastunut Jeesukseen, hänen armollisuuteensa. Koska silloin kykenee myös antautumaan hänelle koko sydämestä. Silloin koko sydän tulee valloitetuksi Kristukselle. Sitä Paavali rukoili, niin kuin tuossa totesimme, että sydän tulee täyteen, Kristus asuu sydämessä. Asuu kokonaan.
Eikä siellä ole muita vaikuttamia, jotain örkkejä muita. Halleluja. Ylistys Jumalalle, mahtava, lempeä, ihmeellinen. Kiitos, Isä. Silloin me vapaudutaan siitä ylpeydestä, joka on yksi meidän ongelmien aiheuttaja. Ja me löydetään se nöyryys, lempeys ja armo. Silloin me pystytään olemaan vihdoinkin armollisia toisia kohtaan. Me vihdoinkin ruvetaan näkemään Kristuksen silmin myös toisimme. Riippumatta siitä, miten hyvin kukin on onnistunut, me näemme toisimme ihanina rakkaina Jeesuksen omina. Emmekä me arvioi sitä, miten kukin on onnistunut tai mitä mieltä hän on. Jos joku on eri mieltä nyt mun kanssa ja on vihastunut minuun, niin minä haluan rakastaa Kristuksen rakkaudella siitä huolimatta. Ja toivottavasti me kaikki olemme siinä. Näin. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra Jeesus. Otetaan lopuksi vielä se Tessalonikaiskirjan paikka, kun ja nyt ajatellaan tosiaan, että saarnaa pyhyydestä, saarnaa synti synniksi ja pyhyydestä saarnaa. Niin luetaan, mitä on jopa nuhteeton pyhyys. Mennään niin korkealle nyt. 1 Tess 3:12. Ja teille, Herra, antakoon yhä enemmän ja runsaammin rakkautta toisianne kohtaan ja kaikkia kohtaan, niin kuin meilläkin on teitä kohtaan, vahvistaaksensa teidän sydämenne nuhteettomiksi pyhyydessä meidän Jumalamme ja Isämme edessä, meidän Herramme Jeesuksen tulemuksessa, kun hän tulee kaikkien pyhiensä kanssa. Tässä se sanotaan. Mitä me tarvitsemme enemmän kuin mitään muuta tänä aikana? Me emme tarvitse tietää aikoja, päivämääriä, emme tarvitse tietää mitään, vaan että vastaanottaa kaivaten Herralta lisää rakkautta toisiamme kohtaan ja rakkautta Herraa kohtaan. Näin me olemme vahvoja, näin me kestämme loppuun asti, rakkaat ystävät ja veljet ja siskot. Kiitos, Herra Jeesus. Näin Jumala haluaa ohjata meidät Kristuksen rakkauteen, hinnalla millä hyvänsä. Ja lopuksi, näin siis Jumala saa suurimman ylistyksen ja kunnian, kun meillä ei ole mitään osuutta onnistumiseemme, vaan yksin Jumalan hyvyys saa kaiken aikaa, hedelmän kantamisen. Emme pysty itsessämme kantamaan pysyvää hedelmää, vain Kristuksessa pysymällä, hänen rakkaudessa kasvaen. Hän saa kaiken kunnian. Kristus meissä. Meidän tehtävä on olla yhteydessä Herraan vaan. Näin. Ole siis paljon yhteydessä Jumalaan kaikin tavoin. Ja vielä sanon sen, että se, että meidän sydän tulee todella liikutetuksi ja kosketetuksi, niin meidän täytyy hyväksyä se, että Jumala tahtoo, että me nautimme Jumalasta sydämessämme, kun me luemme sanaa ja palvomme häntä ja kaiken aikaa. Näin, olkaa siunattuja Jumalan rakkaat. Amen.